Mikä auto? Mä en millä paskan toi. Ottakaa me mennään Volvolla. Kesäkattuviesti. Mennäänkö nyt täältä piiloreitteen pisin? Miksi sä menet täältä? No kun auto jää, niin hävettää jatkaa. Hei! Mistä toi kuu? Se on ihan tästä pohjasta. Oh my god! Ei joo oikeesti. Mitäkään täältä tapahtuu taas? Arvo mikä se on. No. Nyt vaan Onks se siellä? Ei. Ei vittu, tää on mennyt paskaksi. En mä pysty. En mäkään. Moikka! Hommahan on nyt siis se, että kun meillä ei ole vielä tämmösiä seuraajia ja tämmösiä faneja, koska tulkaa fanittaa, niin me oli pakko kysyä meidän kavereilta, että mitä me tehdään. Ja ne ei tiedä siis tästä jutusta mitään, ketään ei tiedä, ei mekään tiedetty mikä juttu tää on. Ja tää on varmaan ikinä julkaista tää video, mutta meillä oli vaan tylsää ja hauskaa, niin päätettiin tehdä tämmönen. Ja me ollaan saatu sitten ehdotuksia täältä kuvaan, että mitä me voitais tehdä tänään. Niin mun mielestä ihan ensimmäinen viesti, mikä tuli tuossa pari päivää sitten, kun me tätä kysyttiin. Pöllikää kaupasta jotain? Ei. Mulla on menisi työpaikka, mä oon semmosessa duunissa, että mulla lähtee heti sen jälkeen niin työt alta, jos tälleen tapahtuisi. Sitten toinen oli ajakaa ojaan. Ja toisaalta toi on ihan kiva idea. Joo. Sitten tuli yksi, että vedätte ittenne hirteen. No, ei nyt oikein nappaa, mutta joo, menettelee. Sitten kiivetkää kerrostalon katolle ja tehkää kuperkeikka. Hei. Mä menen Pierasemaan kaupassa. Niin se me voidaan tehdä. Kumpi Pierase lujempaa kaupassa? Okei. Mihin voidaan kauppaan testaa. mennään? Mihin kauppaan mennään? Otetaan kumpi Pierasee kovempaa. Hei Venä, mä kysyn yhden kysymyksen tässä näin, että mihin kauppaan mennään? Onks joku ehdottanut kumpi Pierasee kovempaa vai keksikö se itse se? Ehdottikin. Se oli yksi mun kaveri. Mä ajattelin, että sä keksis. Saanut paljon kielteistä julkisuutta tällä viikolla ja syy tälle kielteiselle julkisuudelle on stand-up-koomikko Hasan Minhaj. Mitkä housut tän kanssa? Nää. Joo, voisi käydä sovittamassa. Joo. Aina mitä sulla on tapahtunut? Sä oot ihan valloittava. Onko? Joo. Mun mielestä ainakin tää paita. Moikka. Moikka. Kissaruoka, kissanleluja. Kissan kiipeilypuu, kissa. Kissaruoka. Tää on aika hyvä. Miten mä... Tää tällä. Ei kun uudestaan. Ei. Ei. Meni taas, mä laitan ensin näin. Näin. Onks valmis? Mut siis moi. Mä oon Enni, toi Aino. Ja me ollaan uusi YouTuber. Maistellaan tänään tämmösiä Milky Way ripsyrolsseja. Ja miinus 50 Topmannilta. 50 senttiä. Eli meillä meni €50 meidän maisteluihin. Että on niinku... Ja oikeastaan me palautettiin pullot vaan ihan näitten takia. Joo. Oikeesti No ei palautettukaan, nää oli mun rahoja.
Hyi, on se ihan liisterät liimaa. Joisee. Ihan vittu hirveä. No niin, ota se hyi helvetti. Se on näyttää vähän epäilyttävämpää, että ne oli vielä Tokmannillakin Alelaarissa ja niitä oli muutama pussi siellä, että näyttää hirveästi. No mekin tää on sit malta. On ne kaikki saman näköisiä. Yök. Mä haluan. Mä otan nää 2. Ennen kuin mä maistan, mulla nähdä missä maassa ne on tehty. Guadalajara. Guadalajara. Okei, okay. Älä. Nää ei oikeesti oo hyviä. Mulla tulee kylmät väreet. Mulla tulee kylmät Mä väreet. saan vielä Miltä se maistuu? Maistuu ainakin kuvottavalta. Mä en osaa kuvata. Mä en tiedä tämmöstä paskaa. Toi oli ihan paskaa. Kato. Yök. Mä saan sotata täällä kun mä imuroin täällä. Tai ei, totta kai me testataan vielä toisen makuiset täältä. Eikä maisteta. Maista sä nyt tämmöstä. No en. Maistat! En mä tota vitun No ei jättipalaa. sulla... No maistat. Mä annan sut nyt pienemmän palan. Tossa. Sä syöt tuon. Tää ei ollut paha. Olit se aika hyvä. Toi on sama makuista kuin äsken. Saa tulla hakemaan, mä voin antaa osoitteen, Joo. jos haluatte kommentoida meidän. Saatte 10 sentin. Ja voitte sitten muuta sit kommentoida ja tykkää ja tilaa, kun me ollaan niin hyvin. Kyllä. Mut tilannehan on siis se, että minkä takia me nyt me voidaan tässä samalla kertoa, kun me vähän maistellaan. Tää on varmaan hyvin. Juu. Homman nimi on siis se, että mä tässä yksi päivä miettisin, kun mä olin töissä, että mitä mä haluan tehdä isona. Mä en halua tehdä koko elämäni noita hommia, mitä mä nyt teen. Tai itse asiassa me miettii yhdessä tässä. Me mietitään tässä yhdessä sit samana päivänä, itse asiassa illalla, Joo. että mitä me tehdään. Sitten me tultiin Et tähän tekis meille tulokseen, opiskella. sitten me tultiin tähän tulokseen, että mitä nykynuoret haluaa tehdä rahaa helposti, niin ne tekee YouTube-videoita. Me otettiin ryhtynyt tää homma. 0 tilaajalla, 0 katselukerralla. Okei, nää ehkä kattoo joku 10 meidän kaverit ja Joo. äitille ei kerrota ja iskälle ei kerrota, kun Ei. ei niin paljon. Tää on varmaan oikeesti hyvää. Tää näyttää ihan helvetin Eli hyvältä. tää on hyvää. Tää on täydellistä. Eikö oo? Tosiaan me ajateltiin nyt sitten, että kuinka monta liikkeitä tähän videoon tulee, niin me tehdään niin monta videota viikonloppuaikana. Joo. Mitä? Ei. Joo. Tässä kun tää video julkaistaan, niin viikko siitä eteenpäin, jos me saadaan 10 tilaajaa, niin aina tekee 10 lasta. 10 lasta. Okei. Kuvataan siis kato puhelimella tätä. Kato, sinä siellä ruudun toisella puolella. Hei! Niin. Niin kuvataan sit puhelimelta tätä, koska meillä ei tietenkään ole rahaa ostaa mitään, koska me ei olla vielä fame YouTubers, mutta ensi viikolla me ollaan. Niin jos me saadaan 10 tilaajaa 2 päivässä sitten video julkaistu, niin sit me käydään pistämässä meidän kaikki rahat ja ostetaan hyvä kamera. Joo. Mikä ostamme pelkkä videokamera? Aino, mä hoidan nää digipuolet tossa ihan. Joo. Älä sää trukkia, pässiä. Älä paljasta noin tälle. Niin. Me voitais tosiaan ensi video tehdä silleen sitten, että antakaa meille kommentteihin ideoita, mitä me oikeasti tehdään, koska me ei enää tarvitse käyttää meidän ystäviä, kun mä tiedän, että meillä on jo tuhansia tilaajia. Niin, eikä meidän ystävät keksi mitään. Niin, Hyvä. me ei haluta kertoa niille.
menet sit kattoo. Niin jos emme kerrota niillekään. Totta kai video vähintään 10 min, koska YouTube money. Ei muuta kuin huomiseen. Huomiseen. Ei me enää kuvata. Tää oli vika video ikinä. Me ei enää ikinä tehdä yhtäkään videoa. Hyvästi saa.